tervetuloa Autoifi-kanava seuraan taas, ja tällä kertaa katsellaan vähän, että mitä tänne talven aikana talleihin kuuluu. Poikkeukset ollaan kyllä tässä meikän tallilla, mutta toi Punnan Matti tuli tässä poikkeamaan, ja mitäs meidän pitäisi nyt tehdä? No, tarkoituksena olisi tehdä tähän vahvistimille jonkunnäköinen kasvolevy, naama, kansi, juttu. Joku semmonen. Joku sellainen. Joo, se, tässä kun Matilla ei ollut noita kunnon työkaluja, niin tuli tänne meikästä loisimaan tänne. Niin pakko tulla väliin vähän katsomaan, mitä muillakin on. Joo, mä katson, sä oot tehnyt vähän muutakin tuossa finaaleiden jälkeen. Jotain pientä kittipalikkaa näkyy oveen ja aukkoa tuli ovipahaviin. Ja... No, pakko vähän jotain yrittää ensi kaudelle parantaa. Et vähän oli onnettomasti viime kaudelle tehty midi-asennukset, niin kokeillaan nyt parantaa sitä puolta erilaiseksi, ettei se nyt usein ensi kauden sit siihen omaan. No, mites toi finaali muuten meni? No, Suomen mestaruus tuli niin kuin pitikin ja... Olitko viimeinenkin? En, olin ensimmäinen. Okei. Okay. No, harmi, ettei ollut tuota kisakaverita se enempää, mutta sehän nyt tiedetään, että tässä on jokainen itse itsensä pahin vihollinen tässä lajissa. No, koko kauden mä paransin omaa tulosta, että 190 lähettiin ja finaalissa päästiin 244, että ihan kiitettävä kausi omasta mielestäni. Joo, ainakin mitä mä myöskin itse kuuntelin autoa, niin se on paras, mitä sulla on tähän asti ollut. Joo, no onhan tässä nyt 3 vuodessa jotain oppinut. Et 4. vuodelle lähdetään ja katsotaan, mitä keksitään lisää. Joo, oliko luokka päätetty jo? No, 5 tonnia, se olisi tavoitus yrittää, mutta nyt mennään vielä vähän ohi budjetin, mutta katsotaan nyt, mistä saadaan vielä karsittu 2 euroa pois, niin eiköhän me se sinne taivuteta jotenkin. Tai sitten mennään tuonne niinku isojen poikien limited-luokkaan. Vai no, Anliin? Limited on sitten toinen vaihtoehto, mutta katsotaan nyt sitä 5 tonnista nyt ensin. Et kuitenkin tämä soitinpuoli nyt on vielä, mikä pitää muuttaa erillä lailla, mutta en mä nyt siinä ole jaksanut vielä ressaa tässä vaiheessa kautta. Tehdään nyt nämä isoimmat sijoitukset ensin, eli vahvistimet. Semmoiset, että voisi pärjätäkin. Joo, sä vissiin päivitit vahvareitakin, että minkä takia me nyt ollaan tässä. Joo, mulle tuli nyt se 04 ja 01 tulee Moskoonin päätteet. Niin siinä on nyt vähän enemmän tuota pinta-alaa, mitä tulee käytettäväksi. Niin ei enää tuonne varapyörän monttuun saa mahtua ihan samalla. Loppuu vähän tilavuus kesken. Joo. Joo, katso sitten, pitäisi vissiin jotain piirtää tähän Blankolle MDFlle. Että... Joo, siinä on vähän... aluetta, mihin pitäisi keksiä jonkunnäköinen ikkuna, että saataisiin nyt näkyä tuotteetkin, ettei ne ole kaikki piilosjemmassa sitten katseilta. Joo, katsoa mitä saadaan aikaiseksi. Työkalut esiin. No niin, siinä on, saa piirtää. Eli aloitetaan homma sillä, että piirtii tänne nämä vahvistimien paikat suhteessa tähän asennusalustaan ja sitten tuota laitoin vielä tuossa niinku oleelliset alueet, missä täällä päätteessä näkyy nämä mallimerkinnät, niin varmaan halutaan näkyviin. Ja sitten pitäisi näitä erilaisten sapluunoiden kanssa keksiä tähän joku kiva ikkunateema. Noin 1,5 tuntia myöhemmin syntyi ikkunan hahmotelma. Aukko sahattiin ensin pistosahalla ennen varsinaista jyrsintää muotoonsa. Näin säästetään teriä, koska jyrsinterät ovat huomattavasti kalliimpia kuin pistosahan terät. Ikkunoiden jyrsinnässä piti usean kerta sitä noita sapluunoita, koska niitä ei ollut tarjolla kuin rajallinen määrä. Julkisivun ajettiin 45 asteen kulma tuomaan lisää syvyyttä ulkonäköön. Paneelin alapinnalla ajettiin vielä muutama millin huulos pleksejä varten. No, tässä sitten 4 tuntia myöhemmin niin päästiin lopputuloksen äärelle. Ja... tästä tuli ihan kiva, että ajettiin nuo näitä viisteet tuonne ja pikkasen tilaa vielä tuonne pleksille tai verkolle tai mitä ikinä. Tähän sitä pistääkin vähän vielä kyytipojaksi. Niin, no, sitä ei vielä tiedä, että oikein mitä siihen keksisi. Mennään vähän tunteiden mukaan. Hashtag tunneshoppailija. Näköjään, parasta. Näköjään vielä työskentelijäkin. Pari Moskoni, Zero päätti tänne saa uuden kodin tonne
sensorikonttiin. Tämä on mielenkiintoista nähdä, mitä tästä saadaan loppupeleissä aikaiseksi. Niin, eihän sä tiedä, mitä se ensi kausi sitten tuo tullessaan. Kokeillaan nyt tälle ajoissa lähteä rakentamaan, että saadaan tämä valmiiksi joskus. Mä kovasti koitan päästä samaa tahtia, mutta sit täällä mä jeesan kavereita enkä tee omani. No mut köyhälle on pakko tehdä muiden. Ai niin juu. Mut kyllä tästä ihan näyttävä tuli ja nyt vähän pitäisi vaan ihan verhoilujuttuja ja asentaa se silleen, että se pysyy kans sit paikallaan siellä autossa, että ei pääse heti tippumaan kyydistä. Joo, sit vaikka itse sanonkin, niin siis tää teki tosi paljon tää 45 asteen kulma täällä vielä. Joo, siitä tuli heti kyllä vähän enemmän sitä kolmiulotteisuutta tohon juttuun, että jos sen olisi jättänyt ihan suoraksi, niin olisi aika tylsän näköiseksi jäänyt loppupeleissä. Et ihan mukava homma, että siitä tuli kyllä just sitä, mitä halusi. Niin, vaikka ei ole tiennyt, minkä muotona siitä pitäisi joo, tulla. Siis, tiedettiin vaan, että päätteet on ton kokoiset ja jotainhan siihen pitäisi keksiä. Mehän keksittiin. No kyllä siihen tuli ihan kiva pikku idea tähänkin hommaan, että ei ole ihan perinteinen suorat pinnat ja jäänyt silleen perustylsäksi niin sanotusti tämä muotoilu, että on vähän jotain omaa pikku ideaa ja vähän kaiken muun pientä kikkailua noissa kulmissa ja toivotaan nyt, että se ensi kauden sitten kelpaa yleisöllekin, että on miellyttävä katsella, että on vähän yritetty edes tehdä erilaista. Joo, tuossa on siis ajallisesti, tässä siis itse jyrsin tähän nyt ei kovin kauan mennyt, mutta sitten kun piti noita sapunoita katsoa, millä me piirretään tuota kuviota tonne ja sitten vielä, että sitten kun ne sapunat piti vielä asetella uudestaan sen jälkeen sinne jokainen, kun siis tätä ei todellakaan pystynyt tekemään kerralla. Mä piti vaan niinku pala palalta pistää kulmin, niin se määrä noita sapunoita, mitä niitä käsillä ja vapaana oli. Varmaan, niin. Mä nyt en laskenut montakaan jyrsintää tuossa meni, varmaan 10. Riittääkö? 10 kertaa about se joutui leikkaamaan, että sitten tuli se haluttu muotoilu. Joo, pistät eka satsin, jyrsit, ota pois, siirrät seuraavaan kohteeseen ja koetat selvitä mahdollisimman paljon kerralla aina. Sitä se oli kyllä aika pala palalta ja kyllä se sieltä muodot alkoi tulemaan. Ja nyt on kyllä pölyä joka paikassa. Joo, sieraimen myötä niistetään varmaan viikko tätä täällä. No ainakin semmonen. Joo, me jäädään tänne kuule viikoksi niistelemään ja katsotaan, että kenen talliin me eksytään seuraavassa kerroksessa. Matille kiitos, että tuli paikalle. Ja ei mitään, kiva oli tulla käymään ja silleen. Näillä mennään. Se on morjes. Morjes YouTube.